No niin, Valtteri Pihlajanmäki, melkoinen taistelu. Kaksi edellistä kotipeliä oli hieman hankalempia, niin mistä tämä taisteluilme tähän iltaan kaivettiin? No kyllä meillä oli aika selkeät sävelet tänään, että me näytetään, että tämä on semmoinen paikka, että täältä ei kukaan tule saamaan yhtään mitään ilmaiseksi enää. Että kaksi peliä meillä on mennyt ihan täysin penkin alle ja nyt tehtiin muutos siihen ja tämä tulee olemaan se tyyli, millä me tullaan jatkaa koko kausi, että täältä ei tule kukaan saamaan yhtään mitään ilmaiseksi. IFK tuli kova alkuun, se varmasti tiedettiin, mutta millä ässät kaivoi sen lataukset, pystyttiin hyvin vastaamaan heti alusta lähtien? No kyllä meillä on ollut ihan aamusta asti kova pumppaus ja tsemppaaminen päällä tuo kopissa. Et kyllä me tiedettiin, että tänään tulee tosi kova fyysinen peli, että meidän pitää olla valmiina. Ja meillä oli tavoitteena se, että me näytetään se tahti, millä tänään pelataan, ja me onnistuttiin siinä aika hyvin, että saatiin hyvin peliä haltuun alusta alkaen. Erikoistilanteet on paljon puhuttanut tietysti tässä alkukauden aikana ja tänään vaan kaksi jäähyä, niin onko siihen kiinnitetty nyt erityisesti huomiota? No mä luulen, että se on aika pitkälti siitä kiinni, että meillä oli joka äijä tänään töissä, niin ei meidän tarvitse koukkia eikä ronkkia mitään, eikä tuu hölmöjä jäähyä. Että tänään me pelattiin tosi kurialasta ja tiivistä peliä koko joukkueen. Sillä se tulos näkyy tuo, että se on 2-1, kun me pelataan joukkueena. Meillä on neljä kenttää, mikä pystyy painamaan viemään peliä toiseen päähän ja aiheuttaa sitä hämmennystä vastustajalle, niin se sitten on. Millä tavalla alivoima on nyt kehittynyt tässä tänään? Ei alivoima takaiskuja ja vielä ratkaisu, voittomaalikin tuli alivoimalla, niin onko sitä hiottu paljon tuossa viikon aikana ja mitä sinne on tehty? No joo, ollaan me katsottu pieniä tarkennuksia siihen ja muutettu pieniä juttuja. Nyt se on alkanut toimia sillä lailla, kun sen kuuluukin. Et jatketaan tuota samaa rataa, niin meillä on ihan hyvä AV ja sille ei tule heilureppu niin usein, mitä se ehkä pääsi siinä alkupeleissä heiluun. Et nyt se on meillä kyllä hyvässä kunnossa. Huomenna vastassa peli kanssa Lahdessa, niin onko mitään ennakko-olettamuksia, että millainen ottelu on tulossa? No siellä on aika nuori joukkue, että varmaan aika nälkäisiä nuoria jätkiä tulee. Mä luulen, että luistin kulkee ainakin aika kovaa, että meidän pitää olla tosi fyysinen huomenna. Mä tiedän, että siitä pelistä ne ei tule tykkäämään. Et me otetaan taas kovalla latauksella ja fyysisellä pelillä, otetaan se peli haltuun, niin niille ei tule kiva iltaisia. Kiitos Valtteri ja tsemppiä huomiseen. Kiitos.